Pikkuhiljaa näyttäisi sille, että alkaa jalka liikkua siihen tahtiin niin kuin pitääkin. Vehviläiseltä aika rohkea purku. Sitten ajetaan kovaa seinään sinne Sheffieldin pelaaja. Ja se on Jonkman ja siitä hän alkaa heti talkoon. Ja siihen tipahtaa ensimmäisellä iskulla näköjään. Ottaa lukua heti Mike Duko. Ja Jonkmanhan tämän homman myöskin osaa. Mutta katsotaan säilyykö sitten Sheffieldin pojilla pääviileellä, nimittäin tämän jälkeen saattaa olla, että sieltä tulee sitten muistutusta. Nolan Jonkmanhan on kohtuu kova näissä talkoissa, nyrkkitalkoissa. Tässä nähdään vielä tuo tilanne. Jonkman ajaa aika kovaa kaverin sinne seinään. Ja sen jälkeen tulee Mike Duko siihen, mutta siinä nyt ei Duko ehdi paljon seurustelemaan, kun ensimmäisellä japilla tipahtaa siihen jään pintaan. Nolan Jonkman ottaa tästä kuitenkin 2 minuutin rangaistuksen. Siis Jonkman tosiaan ja näin kiekko tulee siihen viivaan, laukaus lähtee ja se tulee siihen niin, että se on 1-0. Sieltä päädystä tulee ja Sheffield Steelers siirtyy ottelussa 1-0 johtoon, kun reilut 4 minuuttia on erää jäljellä ja tämä maali on ylivoimamaali. Sheffield Steelers 1-0 ja kyllä on kyyti kylmää nyt Jypille. Alku on ollut tahmea kyllä kerta kaikkiaan Jypin joukkueella tässä ja se tietää sitä, että Sheffield siirtyy johtoon ja kun noita rangaistuksia nyt alkaa tuonne tipahtaa, niin sinne tulee 2+2+10 minuuttia Jonkmanille. Ja kyllä Dukollekin sinne 2 minuuttia merkataan, mutta tässä tulee tämä rangaista ja tuo maali. Ja näin pääsee Jyp-puolustus väliin, avaa keskialueelle, siitä tulee Nättinen kiekon kanssa, Nättinen hakee vetopaikan ja ampuu. Ja siellä on turvatöissä Tyler Plant. Tuppurainen, Tavi Nättinen hyökkäysketjuna ja sitten on kiekko verkossa. No nyt alkaa pikkuhiljaa tapahtua niin kuin pitääkin. 12-12 erää jäljellä ja Jyp tulee tasoihin. Nopea laukaus, terävä laukaus ja se tietää sitä, että Jyp tasoittaa ottelun 1-1, kun reilut 12 minuuttia on erää jäljellä. Josko se tästä nyt aukeaisi pikkuhiljaa. 2-2 lukemat, anteeksi 1-1 lukemat tietysti areenalla. Tässä nähdään vielä tuo tilanne. Tavi riistää kiekon, sieltä hakee syötön ja siitä lähtee nopeasti Nättisen laukaus. Erinomainen rannelaukaus Janne Tavin syötöstä. Tässä se vielä tulee tästä kulmasta. Ja tässä toisessa erässä nyt laukaukset ovat sitten jo Jypille. Hienokseltaan ne ovat 5-2 laukaukset, kun Nenonen tulee paikkaan, tekopaikkaan. Molemmat joukkueet ovat samalla hetkellä myöskin täysin ulkoisia ja sitten on kiekko maalissa. Ja tulee päädystä Jyp-pelaajalle ja näin isketään sitten 2-1 lähes samalla hetkellä, kun sieltä tulee Sheffield täysilukuiseksi, niin Jyp iskee 2-1. Nyt alkaa pikkaisen toimia tämä homma. Avauserä olikin melkoista kävelyä tosiaan. Ja nyt ovat lukemat 2-1. Jyp siirtyy johtoon. Tämä maali tulee tasakentällisin. Siellä oli juuri Fitzgeraldin 2 kärsitty, kun Jyp iskee. Tässä nähdään vielä tämä tilanne. Nenonen ampuu ensin. Ei mene, se kilahtaa tolppaan ja sitten jää kiekko pelattavaksi. Ei mitään hurjastelua vielä. Nyt on tulossa paikka Sheffieldille ja siitä rystyltä loistavasti Vehviläinen ottaa kuitenkin. Vehviläiseltä oikein kunnon torjunta siihen, kahmaisee kiekon haltuunsa tuossa paikassa. Ja siinä oli Sheffieldin 2-2 tasoitus todella lähellä, mutta Veini Vehviläinen pelaa hyvää peliä Jypin maalilla ja hoitaa tuon tilanteen. Tässä vielä kertaalleen tulee todennäköisesti tämä tilanne kyllä. Näin siitä kääntää rystylle Steelers hyökkääjä, mutta Vehviläinen ottaa upeasti tuosta kopin. Niku, numero 67, jolla on tuo topscorer-paita, on ollut aika isossa roolissa koko ajan tässä Sheffieldin joukkueessa, isossa kiekollisessa roolissa. Ja nyt tulee veto ja Vehviläinen on jo poissa tontiltaan ja sitten kiekko komppii jatkotilanteesta maaliin ja Sheffield Steelers tekee ylivoimalla tasoituksen 2-2. Luoma vaihtaa toiselle puolelle Antoselle, Antonen maalin kulmalle.
Nättinen sitten uudestaan Antonen ja näin kiekko viivaan ja tulee vetoja. Ja missä on kiekko? Se on pelattavissa ja nyt se on siellä maalissa niin kuin pitääkin olla. Irtokiekko jää sinne Sheffieldin maaliedustalle ja Jyp siirtyy ottelussa Ydinvoimalaan 3-2 johtoon. Ja maalintekijä taitaa olla Joose Antonen maalintekijänä. Antonen, joka siis on topscorer pelipaita päällä Jypin joukkueessa, tehokkain pelaaja ennen tätä ottelua. Tehot 1+2 ja nyt tulee lisää tässä näin. Kyllä Antonen tulee sieltä ja Pilman katselee, että kuka sieltä ampuu. Se on Joose Antonen, joka vie Jypin 3-2 johtoon. Länten torjunta ja jää sinne Pilmanin taakse tuo kiekko. Todennäköisesti siellä on myöskin Steelers maali tyhjänä. Kyllä on. 6 pelaajaa jäällä ja kiekko on Steelers siellä alueella. Fretter kiekossa ja nyt pitää pelata tarkasti. Kiekko tulee sinne Vehviläisen eteen, siitä pääsee kuitenkin Jyp katko. Nyt olisi tyhjä maali edessä. Tehdäänkö tästä maali? Kyllä tehdään ja se on sitten sitä myöten selvä. Se on Tavi, joka iskee sinne tyhjään maaliin. Ja näin Jyp tulee tämän ottelun todennäköisesti kyllä voittamaan 4-2. Janne Tavi maalin tekijänä karkaa ja iskee 4-2. Janne Tavi. Ja tämä on kyllä todennäköinen ratkaisu. Tästä ei kyllä enää Sheffield Steelers nouse tässä näin. Tuppurainen tekee hyvin töitä ja hakee vielä Janne Tavin sieltä ja Tavi lähtee siitä ja pyyhkäisee kiekon sinne maaliin. Tuppuraiselta hyvä esityö tähän tilanteeseen ja tyhjä maali edessä. Kyllä Steelers tässä punnertaa loppuun asti ja sitten sekunnit kuluvat ja tämä homma on selvä. Nyt voi vetää aidot veneeseen. Nyt voittaa 4-2 Sheffield Steelersin. New York. The biggest stage for the biggest performers. It's Sim's Super Bowl perfection. LT and Eli bring it down to Dynasty. To be at your best in the spotlight. These are the Giants. Pittsburgh, PA. The blue-collar city is black and yellow, both immaculate and terrible. From the steel curtain to the catch. It's always been about winning. One more. These are the Steelers. Young. You know this for my Pittsburgh Steelers, you know what I'm saying? Salutes. Black and gold what we die for. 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 We going hard because we still us, still us, still us, still us, still us, still us. Going hard because we still us, still us, black and gold what we die for. Black and gold what we die for. Black and gold what we die for. Look, I'm going in like Big Ben, eyes open like Palomalu. Soon as I touch down, all the fans is gon' pop a bottle on the sideline, spilling Avion. I rush you for it like Le'Veon. Bell, give him hell. Mike Tomlin, we don't fail. Weapon hard like Keith Miller. Let them know that this still us. Division rivalry killers. In our home crowd, they gon' cheer us. This my turf, my yard. Announce it on them like Hines Ward. Press the line like Harrison. I'm the best ever, no comparison. He scrambles around, throws it back corner of the end zone. Santonio with a touchdown! Santonio home! I don't know how he did it! Dominic Rodgers-Cromartie doesn't know how he did it, but they ruled touchdown in the far right corner of the end zone. Black and gold what we die for. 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 We going hard because we still us, still us, still us, still us, still us, still us.
going hard because we still us, still us. Black and gold, what we die for. Black and gold, what we die for. Black and gold, what we die for. Look, black and gold, what we ride for. Black and gold, what we die for. Pittsburgh don't switch sides. Roll with us to get ride on. In the streets while we waving our terrible towels. Run up on us, get a bullet like Antonio Brown. Allen Jersey on when I'm reppin' the town. Then I sack through the hood when I'm reppin' it down. Round round with no fear. Let them know that we here. Turn up and switch gears. Poppin' champagne for my peers. Look, we done made it through all of them long nights. Then held it down with them long fights. That's that that I don't like. If I'm going out, then I'm going right. Then I'm going right. Still feel for life. Got a problem with it. Then it's on sight. And I didn't held mine down. I deserve my badge. It's real on the field, across the scrimmage is body bag. Black and gold, what we die for. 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 We going hard because we still us, still us, still us, still us, still us, still us. Going hard because we still us, still us, black and gold, what we die for. Black and gold, what we die for. Black and gold, what we die for.